tarttua Kristiina Karjaa, Tarttuuko sulla tuonne nimikestä? Totta kai tarttuu. Kyllähän tää tietenkin tarttuu, kun tällaista kattelee. Eli hyvä meininki ja iloinen fiilis. Kristiina Kaiker on viimeisessä väliajassa tässä ja nyt on mennyt kyllä tuo pätkä iskemiä katsella, sitten en pysty mitään syväluotavaa analyysiä antamaan, mutta ei ole mennyt ihan niin kuin ennenkin mielessä, että tällä hetkellä Resident Ziegler on 8 lopputuloksessa ja puoli sekuntia Zieglerin perässä, että jos pikkasen kanssa horjahtaa tai vähänkään varmistelee ja jää puoli sekuntia kärjestä, niin toi oma sijoitus valauttaa sinne 20 kierrosille liikaa. Että kyllä täytyy kaikkeasti yrittää, jos haluaa päästä tuonne hyvälle pisteelle ja hyvälle sijoituksille. Tekee tauon. Tämä tuli väliin aivan mielettömästi. 0,3 sekuntia on jo liikaa. Popitaan tässä toisella kerroksella. Kuten ekalla kerroksella puhuttiin, niin Euroopan Cupin puolella tein rautasta jälkeen ja voitti tosiaan Euroopan Cupin kokonaiskilpailun pujottelun osalta viime kaudella. Ja vauhti on siirtynyt tänne Maailman Cupin puolelle ja katsotaan pääseekö kärkeen saakka. Vielä on vihreitä, mutta siinä on tosiaan sitten Aksel Raumi ja Sisenikin välissä vaan 6 sarasosaa, joten meneekaan taistelua. Näin on, ja tiukseen tää menee, koska Kymmenen Ostia on jäljellä mukaan lukien siis Niko Ostia sen jälkeen. Tämä pujottelu maailmankopin avaus näistä osalta on saatu taputeltua ja kärki 3 kautta, niin tulosta tiedossa on ihan sillä. Pari kymmenestä tulee takkiin tuossa väliajassa Niko Ostille ja tuo yhdysvertiuksia, joten kohtuullisen hyvä nousu löytyy. Kyllä hienoa nousu, jos tähän tarviikin, koska Starbucks kilpailun numero 52 haluaa varmasti vakiinnuttaa taas paikkansa siellä 30 joukossa ja taistella itseänsä tällä kaudella kohti kuumaa ryhmää ja siihen tarvitaan tällaisia nousuja. Tässä on hyvä alku siihen, vaikka Firearmerin alku ei tai itse keskipuolta ei sen sijaan ole kovin hyvä sekunnin verran. Siellä on hyvä ero rakennettuna tähän Jyrkälle ja nyt täytyy vaan jatkaa, muuttaa laskutatsi tuohon Jyrkälle sopivaksi ja muuta kuin polveen sisään ja nimi lehteen. Polveen sisään ja nimi lehteen. Just niin. Niinhän se toimii, ei se ole sen hankalampaa. Välillä jos käyttää kättä maassa, niin se helpotetaan. Ottaa sitä kättä tuonne maahan ja polveen sisään ja nimi ja täytyy laittaa sen 691, joo. Se voi laittaa kyllä listan kärkeen. Isin hävisi 13 sarasosaa toisella kierroksella ja Manolla myös 27 sarasosaa. Tässä vaiheessa kierrosta kun paiskoo pohjan tauluun, niin voi kyllä hyvillä mielin odotella tuolla johtajien pallilla. Bernadette Shield is 0.73 seconds behind Nina Mersen. Eikä koskaan enää tänne kilpariittäisiin palaamaankaan, mutta on toipunut hienosti niistä vaikeuksista ja täällä kamppailee kärkisijoista maailman huippunaisten kanssa, niin on kyllä hatunnosto arvosta. Kyllä, ja tosiaan taistelu itse kumman ryhmän takaisin ja tekemisen meininki on ihan mukavan näköistä. Ja on se sen verran mukavan näköistä vieläkin vihreältä näyttää. Kyllä päästään hyvin ja suoralla ajolinjalla ja jos on saanut tuollaisen eron pidettyä, niin on varmasti hyvillä asetelmilla tähän Jyrkälle, koska se on huomattavasti parempaa osa-alueita Zettelille ja nyt täytyy vaan pudottaa suoralla ajolinjalla ja härskisti ottaa riskiä ja väliajan jälkeen ruveta pikkuhiljaa vaan suorittamaan ajolinjaa. Hieno veto. Kato, nyt on tullut lentämällä Katri Zetter on välimatka tuon vaikea korpusta rinteestä ja nyt... Kyllä joo, ihan vauhdissa mukana, mutta niin kuin äsken sanottu ja nähty, niin Zetter tuli tätä kyllä kovasti ja nyt ei kestä hapuilla kyllä yhtään vaan, ei muuta kuin suksi leikkaamaan. Katsotaan totteleeko Markisen Kallio teikäläistä ja pistääkö suksen leikkaamaan. No, ei pistä. Ei oikein pistä, ei tule suksi puhtaasti ja yrittää kyllä laskea suhteellisen suoralla ajolinjalla. Maria Pietilä-Horner on kovan luokan laskija, erittäin kovan luokan laskija. Siitä on tietenkin todistuksena tuo kuumasta kuumimpaan ryhmään kuuluminen. Ruotsin vahva joukkue siellä 2 urheilijaa kouluttaa joukossa ekan kierroksen jälkeen, joten kyllä näyttää välttämättä ihan hyvältä 0,28 perässä. Tässä näyttää jopa viimeisesti kakkospaikka oli toinen viime vuoden pujottelukapissa ja varmaan jäi nälkään siitä, että oli tosi hankala shifti laski niin hyvin viime kaudella, että siitä huolimatta oli tosi vakavasti laski erittäin varmasti ja hyvin sijoituksia, mutta ei riittänyt shiftiin lähti voitosta voittoon, mutta nyt shiftillä ei kauhean hyvin. Ja
Ja nyt näissä paikoissa on nähty noita erittäin suuria ratkaisuja. Näissä on otettu sekunti suuntaan tai toiseen eroa. Ja Tiina Maas tietää, että nyt millään varmistelulla ei tähän homma mene. Se vetää siinä kyllä kieltämättä suksia poikittain noissa muutamissa jyrkän käännöksissä. On vielä 0,25 sekuntia johdossa, kun tullaan tähän loppuun. Ja näiden viimeisille kepeille Frida Hansson. Baby World Cup スラローム女子第一戦ブラジリスト。フリーダ。Kyllä näkin tuossa ylhäällä, että nuo kumpuja ylitykset, niin kyllä ne aiheuttaa aina pikkasen laskelle ohjelmaa, että siellä pikkasen haparoi, mutta mitään niin kuin isoja näkyviä virheitä ei ole tullut. Nyt kohta nähdään, että kertoo se sitten siitä, että onko yritystä vai seikkaillaanko tässä, mutta ei ainakaan näytä siltä, että kauheasti olisi jarru päällä. Edellinen pujottelu Frida Hansdotterin osalta päättyi kakkossijan Lenzerheidessä ja 15.3. Joten kovat on odotus varmaan myös tänne Leville. Frida Hansdottir Intermediate. Maria. Nyt tullaan sitten tähän tietysti, jossa näitä isoja, niin totta kai tuossa alussakin tuo Loivani on monena vuonna osoittanut, että siinä jos vasta, siinä voi tulla todella isoja eroja suuntaan toiseen. Palandri Kalle kertoi eilen, että hän ei ikinä oikein päässyt sinusta Loivan alun suhteen, mutta sitten jyrkällä rutisti aina tiukasti, mutta tässä voi tulla molemmissa pätkissä aika kovia eroja. Joo, kyllä molemmissa pätkissä tuo jyrkkä on kuitenkin aika vaikea, mutta siellä ylätasolla täytyy tehdä ihan elämän lailla töitä ja jos sen unohtaa eikä ole hyvin noin suksihommat hanskassa. Alppihitogeenit alkaa olla niin sanotusti kaalaa. No pikkusen on tullut takkiin Berndetelle tuossa alussa kilpailun johtajaan Frida Hansdotteriin verrattuna. Mutta seuraava väliaika kertoo sitten lisää. Bernadette Schild is 0.69 seconds behind Frida Hansdotter. Joo, aika tasaisesti jää nyt on ylhäältä alas asti, vaikka mitään niin näkyviä virheitä tässäkään on, niin pikkasen sitten toi suksen kuljettaa. Varovasti tyylikkästi tuo jyrkälle tulo on varmasti niinku pikku. Ei ole välttämättä toi tasaisen juokseminen ihan Schifrinin parasta osaamista, mutta jos tää tulee parhaimmalla mahdollisella tavalla tämän jyrkänteen, niin voi olla tässä ihan äärettömän nopea, mutta ei tässä nyt ihan mitään aivan maagista laskemista ole. Että vähän näyttää siltä, että valmistelee. On yli sekunnin jäänyt jo kärjestä, joten Ei, tuo meikäläisen analyysin paikkansa piti, että otti tuo jyrkälle tulon kyllä todella silminäinen varovasti ja se kyllä kostautuu tässä. Mika täytyy lykätä sauvoilla oikein kunnolla vauhtia. Siinä on tehdä tällaisen puolen sekunnin eron, enkä mä usko, että kenelläkään on varaa antaa niin paljon toiselle periksi. Ja kyllä näistä naisista pitäisi jokaisen osata sieltä starttikopista kuitenkin pukata itsensä liikkeelle, että aika huikea ero. Näin on. Tuo ero on kuitenkin kutistunut ja vaihtunut puoli sekuntia punaiselle tuossa seuraavassa väliaikapisteessä, tuossa viimeisessä väliaikapisteessä. Joten Frida Hansdotter taitaa pitää vielä kärkipaikan Marie-Michelle Gagnoninkin jälkeen. Marie-Michelle Gagnon. Sen takia että näitä kommentaattorina on tiedät kaikesta kaiken, paitsi Sifristä, et kyllä nyt ihan tiedä. Ei kyllä joo, tässä joutuu menemään vähän itseänsä selkeästi ja tuossa kierroksen välillä meditoimaan, että onnistuu nuo ennustamiset toisella kierroksella sitten vähän paremmin. Jätän tänne mainitsin, että oli täysin itse samaa mieltä, että siitä menee ylivoimaisen johtoon. Katrin Zettel, pretty okay run so far, 0.27 seconds behind Frida Hansdotter. Nyt jos saa hyvin tuotua vauhtia tähän lopputasolle, niin on mahdollisuus haastaa vielä noin kärkinaiset, mutta veikkaisin, ettei kyllä ihan. Nyt katsotaan mitä luikkari pitää tuossa jyrkän jäisillä alkukäännöksillä ja sitten ruvetaan tuossa väliaikaviivan jälkeen katsomaan, että kuinka paljon tuodaan vauhtia sitten tänne lopputasaiselle ja mihin on mahdollisuuksia tänään. Levillä parhaimmillaan on ollut 5. 2012 ja 2008, joten palkintopalli on vielä Susuolta täältä Leviltä ottamatta. Ja ainakaan tässä ensimmäisellä kierroksella ei aivan kärkeä mennä, tulee yllättävän paljon eroa tuossa viimeisellä välillä. Kyllä vielä vauhti näyttää kohti. Kyllä ihan kaikki mahdollisuudet kyllä osan väliajoilla, niin päästään yllättävän kärkeen. Siinä joutuu vetää, että ei oikein luikkari pidä tuolla ylhäällä. Näin on. Seuraava väliaika saattaa olla korotonta kertomaan, koska kyllä sen selkeästi vauhti hidastuu melkein poikittain ja näin näkyykin 0,77 sekuntia on tullut takkiin haamariin. Näin päin. Joo, se mikä on hyvä muistaa, että jos tuolla jyrkän yläisellä tekee joku pienen virheen, niin se nyt ei ole asenteella. Skoda Sopa. Ja se on jotenkin tuolla vähän näyttää, että silti kun tullaan tuohon jyrkälle, että meneköhän tuossa aikaa. Ei sitä nyt voi ihan suoralla linjalla ja yltiöpäisesti vetää. Kyllä on pakko ottaa pikkusen himmailemalla, että saa hyvä rytmi ja oikeasti ei häviä sitten kauheasti tuossa jyrkälle tullessa. Sarka ei ihan parhaalla askelmerkillä tuolta läpi tullut, mutta edelleenkin oli puoli sektaa takana, eli tuonne 4. siihen paikkaan, Koronen siihen paikkaan hyvällä lopulla on mahdollisuus. Joo, hyvin jos saa pustettua itse sitten maaliviivalle, niin voi
löytyy. Midi Ei Sweden. siltä nyt ihan hirveästi tule. Pitäisikö se vaihtaa jotain kohdittu? Vai lähdetäänkö Shafshire? Kyllä voitais lähteä Shafshire. Mä uskon, että sieltä löytyy sellaisia sympaattisia ruotsalaistyyppisiä mökkejä. No niin, otetaan se. Mulla on pari viikkoa sillä äsken, ja katsotaan miltä näyttää. Kyllä, Stuuka varauksen. Emily Wikström is 1.78 seconds behind her teammate. Ei tullut ihan niinku Strömsössä, vaikka ruotsalaislaskijasta kysymys onkin tuo välipätkä Emelillä. Olla Ilkasrin Heiniä, ainakin tällä hetkellä mennään vielä kohtuullisen hyvin kärjen kanssa tasatahtia. Ja vähän pieniä hankaluuksia noissa ensimmäisessä käännöksissä oli suksen pidon kanssa, mutta nyt sai grippiä ja asentoa korjattua sen verran, että suksi kulkee vähän paremmin ja katsotaan mitä kello sanoo. 6 minuuttia jäljellä. Taisin olla pikkusen väärässä, jos on ottaa takkia. Nyt on väliaikapisteen jälkeen kyllä niin isoja virheitä, että se kertautuu tässä lopputasolla näkee, että vauhtia ei ole ollenkaan, niin nyt tulee kyllä valitettavan paljon. Levillä palkittu paljonkin vierailussa pariin otteeseen, mutta se kirkkain Levi Kruun on vielä jäänyt saavuttamatta. Tuossa tulee kyllä joutisinkin paljon myöskin virheitä tuossa jyrkällä, vähän niin kuin muutamalle edellisellekin niin kilpasiskolle. Joten katsotaan mitä kello näyttää ihan semi-onkossa väliajassa pohjattaa takana. Joo, ihan näkymätön lasku ja suksi pitää ihan hyvin, mutta ei ole ehkä se aggressiivisia mahdollisia älyllisiä ja ei ehkä sen takia myöskään niin riittävästi vauhtia, jonka takia on ton verran On yllässä täällä ihan Sösvelissä laski aivan ylös, hävisi päiväkaupalla. Sen verran vahva laskee, että voi ihan minä päivänä tahansa, ihan missä lajissa tahansa, niin yllättää vaikka kuinka mielenkiintoinen laskee siinäkin mielessä, että laskee Stöcklin suksella samoin mille Merve Soppelan vaihtoon tälle kaudelle, niin katsotaan mitä Stöckli puree tuosta jyrkällä kohdalla. Siinä on vähän sen myöskin niin Merven suksen kohdalla. Tiina Maase fighting herself crosses the finish line and she goes to mutta tulee kohtuullisen aggressiivisen näköistä alkua ja nyt tullaan sitten näille jyrkille paikoille, jossa tokapaljan jälkeen on jo sitten vihreä vaihtunut punaiseksi ajapuolesta. Tiina Maasen aikaa siis jahdetaan ja se kyllä valitettavasti menee tässä puhki 1,3 sekuntia. Vendi Holvener on jo Tiina Maasen takana. Maas tuli sen verran hyvin tämän jyrkään ja sitten varsin lopun vielä sai hyvin siihen vauhtiin takaisin ja kukuilla viimeisiin käännöksiin, niin voi olla kevittää sitä. Viitoa ja viuhuu, mutta siinä on myös vauhtia ja sillä täytyy laskea, siinä täytyy tehdä äärettömän paljon töitä, mutta sitten monen täytyy vaihtaa tähän jyrkälle, koska tää on sitten taas ihan melkein kuin eri laji, kun tullaan tuohon jyrkälle ja Sven Larsen ei siinä ihan parhaalla mahdollisella tavalla onnistunut, jäi vähän takapainoisia ja lipsahteli ensin ja odotetaan, että jää tähän väliaikaan kyllä. Niin jää, siinä on jo 80 tullut takkiin, joten ei tuonne aivan kärkeen mahdollisuuksia ole, mutta sanotaan vielä tuonne 6 joukkoon, jos lohti tulee kuin lentämällä. Erot on kuitenkin kohtuullisen isoja. Homme startodisko. Omaa tällaisen taidon kyllä, mutta tosiaan nyt pitää sitten adjustoida tuo laskumode ihan eri asentoon tähän jyrkälle ja yrittää varmaan kaikessa tehdä nousua. Tulee ihan silmästä katsoa kello poipuu jyrkälle ja ottaa vähän härsimaa ajolinjaa ja pistää vähän luottoa sukseen ja panee tuulemaan. No näin se on. Siinä on kuitenkin puoli sekuntia kello vihreällä ja se on hirveästi silmän rakas, mutta nyt kyllä jännittää katsoa, että miten käy tässä. Ajai ero on kutistumassa monta melkoitekemisessä aivan käsittämätöntä nousua, riippumatta siitä, että meneekö sitten kärkeen vai ei, mutta joka tapauksessa.